Rakkaat oluen ystävät, tervetuloa jälleen seuraamme. Olemme pullo-oluen juonnin ammattilaisia ja tänään aiomme juoda 3 pullo-olutta kerrallaan. Ammattilaista yleensä hän tyytyy yhteen, mutta välillä hänen on kerta kaikkiaan pakko saada 3 pullo-olutta yhdeltä istumalta ja niitä hän nyt lähtee nauttimaan tässä. Tämä voi kuulostaa vähän järjettömältä, mutta voimme vakuuttaa teille, että näin ei todellakaan ole. Emmehän mekään tätä muuten tekisi. Siellä otetaan höyry nenään ja off we go. On tämä kyllä kerta kaikkiaan mahtavaa seurattavaa. Muistatko ottaa pähkinöitä muuten? Toki. Jaa, 2 cashew-pähkinää. Ai niin, otitkin. Unohdinkin nyt tässä, kun mä olen niin innoissani sinun hienosta suorituksesta. Niin, edellisessä lähetyksessähän me jo kerroimme teille tämän struktuurin, miten pullo-olut juodaan oikeaoppisesti, joten en nyt ihan jokaista yksityiskohtaa olla tässä uudestaan tähdentämään. Mutta kuten huomaatte, nautinnon määrä on todellakin maksimaalinen ja siis en nyt sanoisi, että tämä on älykästä toimintaa, mutta kyllähän tämä järkevää on. Ja nautinnollista. Maistuuko? On se hyvä. Kerta kaikkiaan kyllä. Kerta kaikkiaan. Janoisen pelastaja. Ja viimeistä. Tänne ei tullut höyryä. En tiedä, minä vuonna olut rantautui Suomeen. Mutta eikö ole niin, että pullo-olut rantautuu vähän myöhemmin? Todennäköisesti. Mutta ai, se on toisaalta sivuseikka. Pääasia on, että niitä on mukava tyhjentää. Joskus 1, joskus 3, joskus 15 kerrallaan. Ei se. Jokainen juontikerta on oma yksittäinen kokonaisuutensa. Onko mitään loppulausuntaa? Ja tässä näemme toisen oluen ystävän, joka on samassa tilanteessa kuin edellinen. Hän vain kerta kaikkiaan janoaa olutta niin paljon, että hän on täytynyt varata 3 pulloa itselleen juotavaksi yhdeltä istumalta. Ensin toki snacksia, kuten yleensä jano pysyy yllä. Tätä hetkeä olen odottanut taas. Ja sieltä pullosta löytyy huuru. Asento on rento. Kuunnelkaa tuota nautinnollista nielemisen ääntä.
hienoa kuin oluen ystävä nauttii. Yes. Mä alkaa sen verran täyttää, että päästetään se valloille. Nappi auki, vyö pidetään, se on tärkeää. Tämä on tärkeää oluttijuodessa. 2 pulloa vielä. Oluttijuodessa muistaa riittävä tila. Ai niin, kiire, höyry menee hukkaan. Huomaatte tässäkin edelleen, kuinka ammattilainen juo. Pullo pystyssä, pää pyörii, silmät muljahtelevat. No, oliko se hyvä? Oli vähän aikaa näin. Siis, ihanaahan tämä ei näin paljon vielä kerralla. Tein hyvän valinnan päättäessäni juoda 3 olutta putkeen. Teidänkin kannattaisi. Muista huuru. Hieman epäonnistunut tuo huuru, mutta Minullakin viimeisessä pullossa oli huono huuru. pääasia ei kyllä mätäne. Ihanaa, vielä on vähän. Nyt jo loppu. 3 pullon jälkeen. Ja... No, miltä nyt tuntuu? Olo on täydellinen. Täydellinen. Ja tähän päättyy lähetyksemme ammattilaisten alkoholi-illasta.